tasa-arvoa. Ilmastotekoja! Minuuttia.
kapinan kiinni. Hei kaveri, joka siellä stadiumkyltin vieressä jotain väännät, niin me kahville, me tarjotaan. Hyvät ilmastolakkalaiset sekä järkyttyneet ohikulkijat. Aivan mahtavaa, että täällä on näin paljon porukkaa. Ja vaikka tämä koko porukka hämmentää mua edelleen, niin on hyvä muistaa, että me ollaan silti vaan pieni osa jotain paljon isompaa. Syyskuun ilmastolakkojen arvioidaan olevan maailman suurimpia. Ne levittyy yli 150 maahan ja 4500 kaupunkiin. Yhteensä 4 miljoonan ihmisen arvioidaan osallistuvan viime perjantain ilmastolakkoihin. Ja se on aika siistiä. Kun jota Turun määrä häkellyttää, niin on aivan hullu ajatella, että me ollaan viime perjantain osallistujamäärästä 10 000%. Mä olin mukana järjestämässä Turun ilmastolakkoa, joka oli ensimmäinen Turussa keväällä maaliskuussa. Siellä monet alakoululaiset osallistuivat lakkoon opettajansa ja jopa vanhempiensa kielloista huolimatta. Lasten puheet ja runot raikui pitkin Turun katuja ja mä en ollut ikinä kokenut ylpeämpi mun omasta sukupolvestani. Sama tunne on raikkuu entistä vahvempana, kun me yhdistetään kaikki. Kuten kaikki varmaan tietää, niin ilmastolakkoilu alkoi 16-vuotiaasta ilmastoaktivistista Greta Thunbergista. Hän kieltäytyi menemästä kouluun ennen kuin Ruotsi korjaa päästötavoitteitaan, koska miksi opiskella tulevaisuutta varten, jos aikuiset uhkaavat pilata sen? Viime aikoina kohdistunut kritiikki ja silkka viha osoittaa just sen, kuinka paljon ilmastolakoilla on jo valtaa. Kun Donald Trumpin kaltaiset vaikutusvaltaiset ihmiset alentuu haukkumaan 16-vuotiaasta ilmastolakkoilijaa, niin me tiedetään, että ne pelkää muutosta. Nuorena aktivistina mä samaistuin täysin Gretan kokemuksiin. Vaalikadulla mä saan kuulla olevani aivopesty pikkukakara ja mielenosoituksissa kuritan anarkisti. Ilmastoaktivistina mä oon turhan ilmastopaniikin manipuloima. Mä saan kyllä kertoa Harry Potter-elokuvieni mielipiteen ja olla mukana ideoimassa kouluni Halloween teemapäiviä, mutta auta armias, jos mä haluan ääneni kuuluvan päätöksenteossa. Se on kuitenkin loppujen lopuksi aika yksinkertaista. Meidän nuorten ääntä on kuunneltava, kun kyse on tulevaisuuteen vaikuttavista päätöksistä. Ilmastokriisi ei ole meidän aiheuttama. Meillä on simppelit vaatimukset. Me vaaditaan Suomen tulevan ensimmäiseksi fossiilivapaaksi hyvinvointivaltioksi. Me vaaditaan, että kaikki fossiilisten polttoaineiden tuet lakkautetaan. Mutta kaikista tärkeimpänä, ilmastokysymys on myös ihmisoikeuskysymys. Me vaaditaan ihmisoikeuksien välttämätöntä noudattamista niin nyt kuin myös tulevaisuudessa. Tiivistettynä me vaaditaan, että ilmastolakon viesti menee perille. Kiitos! Kiitos, kiitos. Se oli hauskaa. Nyt meidän pitäisi puhua ilmastonmuutoksesta ja kuinka se on vähän perseestä. Ja mitä kaikkea se aiheuttaa meille ja meidän mielialalle. Sanotaanko, että meitä syytetään kaikesta aina näemmä siinä ilmastonmuutoksesta. Sitten ne sanoo, että meidän pitäisi olla parempia siinä ja sitten meidän pitäisi hoitaa tämä koko juttu. Onko se vähän perseestä, niin kuin kunnolla? Mitä ihmettä? Siis moni ihminen, moni nuori, monella nuorella on ongelmia siitä, että
meidän pitää kuulemma hoitaa tätä juttu ja meillä on hirveästi stressiä ja ahdistusta sen takia. Niin kun maailman päättäjät vaan kiistelee, että onko tämä edes totta ja nauraa aktivisteille, jotka sanoo, että perkele se on totta. Miksi ihmiset, jotka ei halua tehdä mitään, laitetaan ehdolle päättäviin asemiin niin kuin oikeesti? Me ollaan kohta äänioikeutettuja ja me saadaan päättää silloin, mitä me halutaan. Niin mitä varten me laitetaan joku ihminen eduskuntaa? Tällä on paljonkin ratkaisuja. Meidän pitäisi opettaa nuoria vaikuttamaan. Niin kuin, mitä ihmettä? Mitä varten me aikuiset sanoo, että me kritisoi meitä ja sitten ne sanoo, että me ei voida vaikuttaa asioita. Kato, mitä me tehdään just nyt! Saadaan sen nuorten ääni kuuluviin tästä saakeliin! Me voidaan myös auttaa tuossa tavallisessa elämässäkin. Me voidaan lopettaa saastuttaminen, kierrätetään. Voidaan käydä kirppareilla niin, että se 10% oikeastaan maailman saastajista tulee siitä vaatteiden tekemisestä. Niin jos ostetaan kirppareilta hyviä vaatteita, niin hienojakin, niin mitä te luulette, että sen pitää olla aina uutta? Se on hyvä vanhanakin, se on hyvä uutenakin, mutta parempi maapallolle. Voitaisiin olla käyttämättä tavaramerkkejä, jotka pilaa luontoa, esim. H&M. Kato, kuinka paljon se, mitä se tekee! Ja sit Zara ei ole paljon parempikaan. Nestle. Niin, että raha ratkaisee sun ostokset, ratkaisee ja ostamatta jättäminen. Jos me ei osteta niiltä, ne lopettaa sen tekemisen, ne yrittää olla parempia. Jos me vaikutetaan omassa elämässämme, niin ne voi loppua. Ja sitten maailma on vähän ehkä parempi sitten sen jälkeen. Heippa. Ja kiitos, unohdin tietysti. Kiitos, että te olette täällä. Nyt on ilmastolakko ja tämän pitää loppua. Hämmennys, turhautuminen, epätoivo, väsymys, viha, suru, toivo, pettymys, pelko. Ilmastonmuutos herättää monenlaisia tunteita. Noin on semmoisia, mitä mulla on ollut, että voisitte varmaan monet lisätä monenlaisia muita. Mutta me ollaan täällä tänään, koska sen lisäksi, että ilmastonmuutos herättää tunteita, niin se herättää meissä myöskin halun toimia ja vaikuttaa. Yksin me ollaan aika heikkoja, mutta yhdessä meissä on voimaa. Ja sitä voimaa on sitä enemmän, mitä enemmän meitä on, ja meitä on koko ajan enemmän. Vielä vuosi sitten olisi ollut aika uskomatonta, että monta miljoonaa ihmistä ympäri maapalloa osoittaa mieltä ilmastonmuutosta vastaan. Vuosi sitten mäkään vielä ollut sillä lailla ilmasta ahdistunut. Tietty huolissani, mutta en mä sillä lailla ajatellut sitä joka päivä. Sitten tuli Greta Thunberg ja IPCC-raportti, mitkä sitten herätti. Ja se on varmaan aika monen muullakin täällä. Greta on meillä kaikille varmaan inspiraation lähe ja hyvä esikuva. Mutta kuten hän on itse sanonut, niin hän on kyllästynyt siihen, että ne, joilla on valtaa, niin ne tyytyy vaan kehumaan ja niin kuin häntä ja kaikkia muita nuoria. Sen sijaan, että ne toimii sitä ja pelastaisi tämän planeetan. Me ei olla täällä pelkästään sen takia, että me saatais poliitikolta ja yritysjohtajilta selkään taputteluja. Me taistellaan meidän tulevaisuudesta. Me taistellaan öljyä ja muita fossiilisia polttoaineita vastaan. Me taistellaan luonnonvarojen ylikulutusta vastaan. Ja me taistellaan uudetta sukupuuttoaaltoa vastaan.
Oli aika, kun kysyttiin, että uskoiko sä ilmastonmuutokseen. Nykyään ei onneksi enää kysytä. Mutta silti ilmastonmuutosta käsitellään vieläkin tosi paljon semmoisena mielipide- ja niinku poliittisten näkemysten kautta. Se on vähän outoa, koska tiedeyhteisö on harvinaisen yksimielinen tästä asiasta. Ja ne, ketkä tietää, miten tiede toimii, ne tietää, että se on aika harvinaista, että tiedeyhteisö on mistään yhtä mieltä. Mutta kaikki ei tiedä, miten tiede toimii. Ja vaikuttaa siltä, että on tiettyjä ihmisryhmiä, joihin ei voi vaikuttaa faktoilla. Ja se on tosi surullista, koska siitä kärsii myös niiden lapset ja lapsenlapset ja niiden lapset. Ja siksi on tosi tärkeää, että me kokoontumalla osoitetaan, että meitä, jotka uskoo tieteeseen ja jotka halutaan toimia, että meitä on paljon enemmän. Ja me osoitetaan poliitikoille, että jos sä teet ilmastopäätöksiä, niin sut voidaan valita vielä uudestaankin. Ja jos sä et tee niitä, niin sua ei välttämättä valita enää uudestaan. Meillä täällä Suomessa on tää harvinainen etuoikeus elää demokratiassa. Suurimmalla osalla maailman ihmisistä ei oo. Diktaattorit ei kuuntele kansalaisiaan. Mut ilmastolakkojen hieno piirre on, että ne on levinneet lähes kaikkialle. Riippumatta maanosasta, kulttuurista tai hallintamuodosta, tavalliset ihmiset haluaa pelastaa yhteisen maapallomme. Ilmastolakkoliike saattaa onnistuessaan olla yksi historian suurista rauhanprojekteista. Sen lisäksi, että me mahdollisesti vältetään täydellinen ympäristökatastrofi, liike yhdistää erityisesti nuoria kaikilla leveys- ja pituusasteilla. Se on omiaan vähentämään ennakkoluuloja ja rasismia. Saatamme ehkä viimein tajuta, että olemme kaikki ihmisiä ja meillä on yhteinen vastuu planeetastamme. Toivo onkin se tunne, jonka ilmastolakkoliike minussa herättää. Toivossa on hienoa, että se ei voi olla turhaa. Jos asiat käyvät hyvin, toivo ei ollut turhaa. Jos käykin huonosti, toivo ei siltikään ollut turhaa, koska ilman toivoa olisi varmasti käynyt vielä huonommin ja vielä aiemmin. Mutta pelkän toivon varassa ei voi elää. On tärkeää, että saamme aikaan tekoja. Isoja tekoja. Puhutaan miljardeista, kenties biljoonista euroista tai dollareista, missä valuutassa nyt halutaan sanoa. Ilmastonmuutoksen pysäyttäminen on hanke, jollaista ei ole ennen ollut. Ja ei me yksin sellaiseen pystytä, mutta valtiot yhdessä pystyy. Ja kuka on valtio? Me ollaan valtio. Me ollaan Suomi. Ja yhdessä muiden valtioiden, eli muiden maailman ihmisten kanssa, me pystytään siihen. Muistetaan, miksi me ollaan täällä. Me ollaan täällä, jotta vartiovuori olisi jatkossakin kukkula eikä saari. Me ollaan täällä, jotta se maa, johon kenraalikuvernööri Pietari Brahe omien sanojensa mukaan oli hyvin tyytyväinen, säilyisi elinkelpoisena myös meille ja niille vauvoille, jotka syntyy tänään TYKSissä. Me ollaan täällä, koska Turun tuomiokirkon muureissa toimi Suomen ensimmäinen koulu jo yli 700 vuotta sitten, ja tämä vuosisatainen sivistyksen ja koulutuksen perinne velvoittaa meitä olemaan tämän näyttämään tietä kohti hiilineutraalia tulevaisuutta. Vi är här för att kräva klimatåtgärder och vi gör det på stadens två officiella språk. Me ollaan täällä, jotta turkulaisetkin päättäjät käyttäisi maapallon pelastamiseen vähintään yhtä paljon energiaa kuin siihen, että saatiin kaupatorille tuo kuoppa. Ja me ollaan täällä, jotta ne ilmastopäätökset sitten toimis paremmin kuin Kakolan funikulaari. Me ollaan täällä, jotta Suomen Turun ei tarvitsisi julistaa joulurauhaa sodan ja kurjuuden keskeltä.
Ja, mut ennen kaikkea me ollaan täällä pienenä, mutta tärkeänä osana maailmanlaajuista liikettä, joka haluaa pelastaa tämän meidän ainoan kotimme maapallon. Kiitos, tak. Kiitos, kiitos. Suuremmoista, että tällainen dinosauruskin saa sanoa tässä pari sanaa. Aleksis Kivi, meidän kansallisrunoilijamme, kirjoittaa näin. Meres kaukaalla, eräs saarisoma löytyy, Lehtinen. Sen jyrkät kallioiset rannat, vastarinta iankaikkinen on myrskys. Koska aavan meren vallattomat lapset, kuin sotajoukko kranssattuna päälle karkaa, anastaaksens lintukodon kauniin saaren. Niitty viheriä on keskellä tätä saarta. Keskellä niittyy kultakeltain pelto läikkyy, kantain hedelmiä ilman talven unta. Keskellä peltoa soipi tuuhee lehtimetsä, soi kuin rauhan kaupungissa, lemmen maassa. Keskellä metsää pieni kukkas kunnas seisoo, kunnaan kiireel huone, linnun laulu puusta. Hieno sammal tämän huoneen katol kasvaa, kukkainen siel hymyellen luoksen sviittaa lintuja ja hyrrääviä mehiläisiä. Aamu hohtaa, koivuin valkeet rangat loistaa, lempeä tuuli idän purppuraisilt porteilt meren pintaa viivottaa ja ilma täyttyy taasen lintuin viherryksestä lehdistössä. Siis, tämä sen takia, tämä ja te sen takia, että meillä vielä olisi joskus tämä lintukoto, olisi vielä joskus tämä luonto, mistä Aleksis Kivi tässä lintukotorunossa näin kauniisti kirjoittaa. Ja toinen syy tähän se, että tämä kieli, tämä meidän suomen kielemme on myös niin kaunista. Kiitos! Greta Thunberg ei päässyt tänne tänään sattuneesta syystä, niin me ollaan nyt otettu Gretan puheita ja käytetty niitä meidän sanotuksena. Kyllä, vapaasti siis suomensimme ja sävelsimme Greta Thunbergin puheita, että tästä lähtee. Esitetään vaadittuja ratkaisuja tai suunnitelmia, sillä nämä luvut ovat liian epämiellyttäviä. Ja ihmiset kärsivät, ihmiset kuolevat, kokonaiset ekosysteemit romahtavat. Meillä on joukkotuho, meillä on sukupuutto, ja kaikki mistä puhut on rahaa. Puhut rahaa. Näin se menee.
erilaiset ekosysteemit romahtavat. Meillä on joukkotuho, meillä on sukupuutto, ja kaikki mistä puhut on rahaa. Vielä ihmiset kärsivät, ihmiset kuolevat, kokonaiset ekosysteemit romahtavat. Meillä on joukkotuho, meillä on sukupuutto, ja kaikki mistä puhut on rahaa. Kiitos. Seuraava kappale on nimeltään Talomme.